No hei. Otettiin niin vielä palaa kumminkin tähän taistelutantereelle ja ottaa uudet makkarat. Ja me päätettiin, kun me ollaan kerran grillattu ja näyttää ihan hyvin toimiva. Otetaan isompaa tämmönen tähti. Se on 100. Jeps, eli eiköhän ruveta sitten samat ja hommia taas. Eiköhän ruveta duuniin. Kyllä. Muuta kuin tulitikut esiin. Otatko sä taas sun makkarat? Ei, kato. Jumakaan. Ja noin. Sitten noin ja bon voyage. Vai bon appetit ihan sama. Siitä tulee. Tikku siitä ja ruvetaan, odotellaan, että antaa lähtee. Nyt rupee tapahtumaan. Hei! Oho, sieltä. Ja sieltä tullaakin jo! No niin! Ai helvet! Ja iloinen keinottelija tästä vasta villastuu ja makkarikin näyttää tykkäävän, niin me lähdetäänkin Valtterin kanssa. Kyllä tässä makkara nyt saatiin taas. Me lähdetään Vallun kanssa tästä GP:lle käymään seuraavaksi. Että Ei mitään. ei mitään. Ei ihan näin palannutta, mutta ihan hyvin näyttää toimivat. Ja sinne kaikille kotiurhoille niin voi sanoa, että ei toi makkara nyt niin vaikea tollakaan ole paistaa. Ihan hyvin pystyy näilläkin Ihan hyvin vehkeillä. Tuli todistettu nyt se, että hyvin kyllä raketellakin pystyy ei mitään. paistaa. Mitään. Ei mitään, hyvä. Jatkoa vaan kaikille. Kuulolla ja Kuulolla ja me mennään tekemään taas jotain kivaa. katsomaan. Heido!